sitten sinne. Kiitos tosi tosi paljon. Kiitos! Vitsi, kun olisi saanut olla kauemmin täällä Suomessa tämän kesän, niin ei olisi haitannut yhtään mennä. Siellä oli toi alkuvuosi siellä Afrikassa niin kuuma ja niin hikinen, että en suosittele. Älä, joo niin just, hyi saata. Se oli hiisana. Älkää tulko tammikuussa, mutta tulkaa sinne nyt. Nyt siellä on kiva. Jos tää seuraava rouvakin, kenestä seuraava kappale kertoo, tulee sinne, niin mä kyllä keitän kahvin hänellekin. Ei oo kahvin. Ei, tulkaa muuta. Annele lauri. Ai et Annele. Kuulisin tän. Annele. Annele lauri. Ei saa. Annele. Tulkaa mukaan. Annele lauri. Annele lauri. Tää on mun äitipuoli, kun soittaa tästä. Annele. Äitipuoli. Annele lauri. Tää on kyllä Annele mun äitipuoli. Mä rakastan sen. Annele lauri. Missä sä olet? Annele, otas vielä kerran yhdessä. Annele lauri. Nyt ei pelkästään. Annele. Annele lauri. Jumalauta. Miksi ei Annele ole täällä? Annele, missä sä oot? Oho, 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 perikele. Onneksi. Onneksi on. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos. Mennään viimeiseen kappaleeseen ja varmaan arvaatte, mikä on. Mulla on pakko kertoa kyllä tähän kohtaan. Kiitos vielä. Tässä kohtaa vielä haluan miljoonasti kiittää. Voiko laittaa sen biisin jo? Ei voi laittaa vielä. Hyvin, hyvin hitetty. Mulla on yksi tarina Mosambikista vielä. Mosambikissa on mahtavaa se, että siellä on niin helvetin korruptoitunutta. Kun sä viet sun auton katsastukseen, niin sun ei tarvi viedä sitä autoa sinne. Sä voit viedä vaan sen lapun, minne pistää leimaa ja annat 12 euroa. Vitsi, miten hienoa. Miten helppoa. Okei, se auto on ihan paskana koko ajan. Saat tasolla hyötyä, että joku katsoisi, että jotain ihan paskana. Mutta ei mulla enempää Mosambikista. Tulkaa sinne, mennään yhdessä sukeltaan. Mä Loirin Blukari kiittää ja Täytitkö sä veroilmoituksen jo? Mä en täyttänyt, mä sain sellaisen valmiiksi täytetyn. Ai ja myöskin siellä Mosambikissa, niin mä luulen, että ne ei kaikki edes tiedä, mitä se tarkoittaa. Tarjoa sana kuin vero. Tarjoa se kuitteen kassalla. Ei ne tarjoa kyllä, ei siellä ei ole edes paperia siis niissä koneissa. Minkä takia Mosambik? Hyvä kysymys. Siellä on helvetin paskaa ruokaa ja kivaa uida. Hei, mä kerron myöhemmin kyllä, miksi Mosambik, mutta tulkaa sinne. Alhainen verenpaine. Toivottavasti nähdään myöhemmin jossain Turussa, huomenna, ehkä junalla, bussilla, onnibussilla, helvetin auto. Maksettu mainos. Nyt lähtee viimeinen kappale. Tää on nyt extended versio, niin kokeillaan hikoilla tää viimeinen kappale.
Ja kyllä tää on omistettu Antti Lähteelle. Antti Lähde. Kaiken tota, koko räjähdyksen alku ja juuri. Ruoka, puole, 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 ruoka, puole,
tosissanne? Jos ne, ketkä ei ole kasvissyöjä, niin lupaan tärkeä maistaa kasvisruokaa joskus. Kiva. Okei. Tää on nurmina aika omituista tämmönen homma, mutta pidetään lattari vielä kolmannen kerran, josta ootte sitten ihan varmoja. Mahdatteko mukana? Hyvä. Toinen kerta! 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 Toinen kerta!